Tänään olen saanut vieraaksi Kike Elomaa. Tervetuloa. Kiitos. Ja Kike, tänään käydään vähän poliittista agendaa läpi ja myös sitten Selkäviikon kunniaksi katsotaan pari selkäliikettä. Selät jaksaa heilua. Kyllä. Ja Kike, kerro, miten syksy on lähtenyt käyntiin? No kiitos. Ihan ok. Täytyy sanoa, että on haasteellinen olla hallituksessa, mutta hallitus tekee hyvää työtä ja mä luulen ja uskon, että ihmiset alkaa ymmärtää, miksi me tehdään näitä asioita. Se on suomalaisten ja Suomen hyväksi. Ja viime aikoina niin ovat puhuttaneet kansalaisuuslaki. Suomen passi ei ole ihan mitä vaan, että se pitää ansaita. Sitten on tämä kännykkäkielto, mikä on ihan hyvä asia. Ja sitten huoltovarmuus. Siitä käytiin keskustelua eilen. Kyllä. Olit salissa niin kuin minäkin. Kyllä. Joo, ja sitten omavaraisuusaste, ruoantuotanto, mikä tulee olemaan niin kuin tulevaisuudessa, se koskee meitä kaikkia. Ja se, että Suomessa tuotetaan hyvää puhdasta ruokaa tulevaisuudessakin, mutta se ei ole niin itsestään selvä. Siihen liittyy asioita, mitä hallitus nyt yrittää myös tehdä. Että aikaisemmin ei ole tehty tarpeeksi ja nyt on tilanne aika kriittinen. Sä oot aloittanut syksyllä maa- ja metsätalousvaliokunnan puheenjohtajana. Kyllä. Kerropa siitä. No se tuo vastuuta enemmän, pitää olla skarppina, pitää herätä vähän aikaisemmin. Kun mäkin käyn aika paljon ajan valtavasti autolla sinne Varsinais-Suomeen ja takaisin usein viikollakin selkään koetuksella, niin se tarkoittaa sitä, että pitäisi mennä aikaisemmin nukkumaan, koska herätykset on aikaisin, mutta minä tämmöinen yökukkuja, niin se on jäänyt tuosta keikkailusta, niin se on aina kello 1 ja 2 ennen kuin menen nukkumaan, vaikka olisi 5 herätys. Siihen tarvitsisi tehdä parannus. No niin. Mitä teillä maa- ja metsätalousvaliokunnassa tällä hetkellä on ihan agendalla? Meillä on totta kai tätä huoltovarmuutta ja sitten tämä ruoantuotannon ja tämä CAP, eli siellä nyt EU:ssa aletaan Brysselissä neuvottelemaan nyt tästä tulevasta rahoituksesta. Ja se on todella tärkeää, koska mikä on se tukipolitiikka, kuinka paljon kansallisesti tulee maksettavaa tulevaisuudessa ja meidän täytyy olla hereillä ja se ennakkoasiointi ja valmistelu täytyy olla enemmän hereillä kuin aikaisempina vuosina. Tällä viikolla vietetään Selkäviikkoa. Ja tuo selän hyvinvointi on äärimmäisen tärkeää, koska se kannattelee meitä. Ja sinulla on urheilu- ja liikuntatausta ja nyt haluaisinkin sitten nähdä ja kuulla sinun parhaimman selkäliikkeen. Yksi asia, Jaana. Mä näytän kohta. David on sellainen firma, joka tekee niin kuin kuntoilulaitteita, kotimainen alun perin, ja se oli myytävänä ja joku osti sen muistaakseni ulkomaille, mutta nyt se on ainakin viime vuosina tuli semmoinen viesti, että se olisi taas ostettu takaisin Suomeen. Ja David kehitti semmoiset erilaiset telineet, joita kuntokoulut osti ja monet kuntoutuslaitokset. Ja mä tein siihen, mä olin niin siinä mallina ja siinä oli erilaisia selkäliikkeitä ja tehtiin niin oikein kaaviot. Ja se on valtavan hyvä, varsinkin niille, joille on tehty selkäleikkaus ja täytyy kuntouttaa. Mutta nyt mä näytän mielelläni liikkeen jokaiselle, joka pääsee yleensä istumaan lattialle, niin sitten jo kaikki hoituu. Jos on vähän iskiasvaivoja tai jos on muuten selkä rasittunut, ja niin kuin yleensä melkein kaikilla on, koska nykyinen elämänmuoto on sellaista, että istutaan paljon ja ajetaan autoa. Niin kuin minä. Jos tulee vähän vaivoja, että ei ole mitään niin suurempaa, ettei saisi venytellä ja näin poispäin, niin tämä liike on sellainen, millä mä tiedän, että yksi ihminen, jolla oli näitä vaivoja ja oli jo sanottu, että kohta täytyy mennä leikkaukseen, hän teki sitä, oliko se puoli vuotta, joka päivä 10 minuuttia varovasti. Hän ei joutunut leikkaukseen. Ja nyt mä haluan nähdä sen liikkeen. Joo, se on hyvin yksinkertainen. Mennään lattialle istumaan ja sitten selkä seinää vasten. Venytellään eteenpäin varovasti, ei nykien.
Pitkiä venytyksiä, selkä venyy. Ja ylös. Ainoastaan tällainen liike. Ja sen ymmärtää, että kun selkärangas on nikamia, niin jos siellä vaan istutaan aamusta iltaan, niin eihän siellä pääse aineenvaihdunta kulkemaan, siellä ei pääse solut uusiutumaan, se jäykistyy, se tarvitsee liikettä, uudistua. Ja lähin yksinkertainen liike, niin tämä ihminen sai siirrettyä ja mun mielestäni se oli niin, että peruttua kokonaan sen selkäleikkauksen. Koska tähän ottaa vielä hengitys mukaan. Joo, se olisi hyvä. Eli vedetään nyt sisään. Ja nyt puhalletaan ulos, koska tuo hengitys auttaa monissa asioissa. Kyllä. Olis mun toinenkin liike. Mutta olisiko tämä? Joo, tää on hyvä ja sitten on tää kissa. No niin, se oli mulla. Joo, oliko? Oli, joo, sama. Hyvä. Noniin. Elikkä köyryyn ja notkoon. Varo. Nämä on yksinkertaisia liikkeitä. Ainoa asia on, että nämä täytyy olla säännöllisesti tehtyinä. Ja tähänkin jos hengityksen ottaa, niin puhalletaan nyt ulos. Ei voi sanoa, että ei ole aikaa, koska tämä ei vaadi muuta kuin kotilattia. Tai jopa siellä työhuoneessa. Joo. Mutta hei, kiitos Kike sulle tosi paljon näistä ja tästä hetkestä. Kiitos. Kiitos. Sinulle.